Kuitenkin KK-kolmikko tällä hetkellä Santala B-pisteen päältä. Kangas hieni! Ja se on maalissa. Tuleeko tästä sitten rangaistuksia vielä perään? Siinä nimittäin osuu. Nähdäkseni nyt KK-pelaajan maila vielä aika kipeästi Kangasniemeä. Joka tapauksessa IFK tekee ylivoimalla maalin ja siirtyy 2-1 johtoon. Se oli taitavasti pelattu Iikka Kangasniemelle maalin eteen. Ja Kangasniemi nostaa kiekon sisään. Se on kauden 20. maali Kangasniemelle. 12 syöttöpistettä on vielä kaupan päälle kirjautettuna tältä kaudelta. Tässä näette tilanteen uudestaan. Santala pysähtyy B-pisteen päälle. Kangasniemi pyörähtää vapaaksi maalin edessä ja siihen laittaa Santala kiekon ja sen Kangasniemi laittaa sisään. Kyllähän se aivan päivän selvästi päähän osuu. Alexander Bonsakseni maila tuo maalin jälkeen osuu Kangasniemen takaraivoon. Ja siellä nyt on IFK:lta kolmekin pelaajaa tätä tilannetta selvittämässä. Tässä näette vielä kerran Bonsakseni maila kopsahtaa.